Eli lähdetään muokkaamaan tänne kulmakarvaan. Me ollaan tehty jo ensimmäinen ja nyt tehdään toinen. Eli mikä siellä on tärkeää kulmakarvaa tehdessä, niin haetaan ensiksi täältä alhaalta suoraa linjaa. Ja kulmakarvaa on ajatus tehdä aina näin pienin vedoin, ihan kun piirrätte sinne lisää kulmakarvaa. Ja aina vähän tämän kasvusuunnan mukaisesti. Eli ensiksi ylöspäin, sivulle ja täällä kohdassa alas. Ja tosiaan haetaan alhaalta vähän sitä linjaa. Ja jotta me saadaan sinne sellaista täyteläisyyttä, niin sitten lähdetään ottaa täältä ylhäältä myös, mistä kulmakarva alkaa kasvamaan, niin hieman sitä muotoa mukaan, jolloin me saadaan kulmakarvoista automaattisesti täyteläisemmät. Eli vaikka kulmista haluaisi lopputulokseltaan ei liian paksuja, vaan aika ohuet, niin silti on hyvä hakea täältä ylhäältä sitä muotoa, jotta me saadaan sinne ihan aavistus sitä täyteläisyyttä. Ja pienin vedoin ja viivan kuulus kaventuu ihan selkeästi tänne alaspäin mentäessä. Ja on tärkeää, että uskaltaa hakea sitä kulmakarvan muotoa ihan vähän sieltä niin kulmakarvan ohi, ettei me ainoastaan täältä yhdellä viivalla, missä se karva itsessään kasvaa. Ja heti kun saadaan tänne pientä kulmaa, niin me saadaan myös esimerkiksi vähän aikuisemmallekin naiselle tehtyä automaattinen nosto sinne silmään.